Tehtävänämme on ratkaista designin ongelmaa. Koirahuoneesta kuului outoa vikinää. Tino Snoopykassi on selvästi heitelty ympäriinsä. Lotta ei tykkää siitä, että Tino on muristanut kassista, joten Lotta on heitelty Snoopykassia ympäri koirahuonetta. Mutta missä on Lotta? Outoa vikinää kuuluu Snoopykassista. Miten tämä on mahdollista? Kuka siellä on? Onko niin käynyt, että Lotta on Snoopykassin tapossa jäänyt itse kassiin vangiksi? Voi ei, mitä tekisimme? Tino, päästämmekö Lotan ulos? Teri, päästämmekö Lotan ulos? Dingo, päästämmekö Lotan? Lotta pääsi itse ulos! Mistä se tuli? Minne se meni? Mikä sillä on? Miksi se tekee noin?